Englannin maajoukkuehyökkääjä, jota ei ole näkynyt seuran harjoituskeskuksessa koko viikkoon, palaa Spursin vahvuuteen huomenna lauantaina. Siitä on melkein 10 vuotta, kun tein debyyttini Spursin paidassa. Näiden jokaisen vuoden aikana te, fanit, olette osoittaneet minulle täyden tukenne ja rakkauten, kirjoitti Kane. Sen takia minua sattuu lukea joitain kommentteja, joita minusta on tällä viikolla tehty. Kommentteja, joissa on kyseenalaistettu minun ammattimaisuuttani. Vaikka en aiokkaan mennä tässä tilanteen yksityiskohtiin, haluan selventää, etten koskaan kieltäytyisi tai ole koskaan kieltäytynyt harjoittelemasta. Palaan seuraan huomenna, kuten suunniteltu. En tekisi mitään, mikä vaarantaisi suhteeni kannattajiin, jotka ovat antaneet minulle näin järkkymätöntä tukea koko sinä aikana, kun olen tässä seurassa ollut. Näin asiat ovat aina olleet ja ovat tänäkin päivänä, 28-vuotiaan Kanen ymmärrettiin osoittaneen mieltään, kun hän ei saapunut Tottenhamin harjoituskeskukseen viime maanantaina. Kanen on pitkään uutisoitu haluavan ulos seurasta, jota hän on edustanut juniorivuosistaan saakka. Tottenham ei ole kuitenkaan suostunut luopumaan Kanesta, jota on yhdistetty viimeisten viikkojen aikana etenkin Manchester Cityn riveihin.